Mitä kuuluu? Onko good morrow kenellä? Good morrow kenellä? Joo, me ollaan täällä Etukan kanssa tultu vähän käsikirjoitusreissulle. Arvatkaas missä me ollaan. Din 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 din. No, tästä. Wow. Okei, rinteet ihan uutsiskarppina. Ei skarppina, uutsiskruumatut. Tuolla on hyviä putskumestoja pitäis olla. Ootsä valmis lähteä ulos? No meni. Vapaa. Tässä ei siitä. Kuka se siinä? Vasen. Molemmat. No mitä se sinä haluat niin paljon rapsutuksia, niin voi että röntti. Röntti. Ui, siitäkö se tuntuu parhaalta. Voi, vai tuntuuko täältä paremmalta? Täältä tuntuu parhaalta. Täältä tuntuu parhaalta. Oi. Alright, Messi päättikin, että mä teen tästä hotellihuoneesta esittelyä ennen kuin mä onnistu sotkea tämän, koska mä oon jo aika lailla ruupannut näitä. Eli tähän tulee meikäläisen duunipiste, sit tossa on tommonen blast screen. Tää oli yllättävän mukava. Täällä on säilytystilaa, baarikaappia mä en löytänyt. Meikäläinen on tämmöisessä vähän tämmöisessä ski in, ski out paikasta, että mulla on niinku suora pääsy tästä tonne rinteisiin. Tää on sinänsä kivaa, koska hetaruot voi laittaa tonne sivuun. Se toimii. Täällä on tota kivilattia. Nää vaikuttaa aika hyvältä idealta, koska laskumestoissa aina ihan hulluna tulee lunta, niin jotenkin nää tuntuu mukavemmalta kuin puu, tai silleen ainakin helpompi siivota. Jotenkin siisti, harvemmin näkee Suomessa kivilattioita. Tähän on ihan uusi tää hotelli, tää on aika siisti. On matosta erikoisplussa, koska hettä tukkaa köljä tässä. Tää on ihan... Tää on vähän jännä, koska tää on ihan sikkemukava tuoli niinku köröttää, mutta... Pystyn tästä näin. Niin tosta tulee sänky. Tää on niin kätevä, että... Mä oon jopa miettinyt tällaista... Niinku... Omaan käyttöön, koska yleensä ne vuoden niinku... Sohvat on vähän sellaisia, että... Tää ois tällainen one man standi. Ainakin pienempään kerrostalokämppään aika kätevä. En oo ennen nähnyt tällaista. Ihan kiva tehoste. Tapetti. Kaiken kaikkiaan mukava huone. Ja tosissaan sittenhän, koska tää on lasku käyttöön, niin periaatteessa tää on tärkein juttu tässä koko hommassa. Elikkä täällä on, tätä on pakko arvosta, kaikissa laskuhotelleissa ei oo. Kuivauskaappi. Super good shit. Sitten tässä on vielä nää lämmitinputketkin. Noikin on hyvät. Sitten tää on ihan hauska. Tässä on niinku tämmönen tupla
tupla pystyy tässä olemaan jonkun daamin kanssa niin sanotusti tälleen näin. Sitten täällä on ihan hyvä, että noi meikkausvalot pystyy laittaa vähän huulipunaa. Kakku ajattelee aina nämä kaikki tämmöiseltä kantilta. Perusjutut kunnossa, pari siistiä juttua, eli varmaan semmonen vahva ysi. Oho, eka hissi lähti käyntiin. Nää on ehkä sikaa hyvät kengät snowskedeykseen, mutta nää on ihan sikaunut lumilautailu, kun enää kestä kiinni. Eli kakku laskee suurimman osa ilman siteet kiinni. Elikäs, mulla puuttuu mäkistä laturi. Ja ongelmahan on... Miten? Enkä sinä nyt siitä koko ajan härki mun vlogkasta. Miten? Heti huomiota. Ihan vähän aikaa pois ja heti tarvittiin rapsutuksia. Täällä ollaan Hetukan kanssa vähän hiihtohommissa niin sanotusti. Jee. Yeah. Hetukka on tuolla jollain hajulla. Kakkuosuksilla. Let's go! Tökki väkeli, ui! No niin, että... Menikö mennä hiihtoon hyvin? Ai, on väsynyt. Hoho. Ai! Oo! Miksei minun silmää tykitä sillä hanskalla? Au! Ootko sinä vähän samalla kuin minä? Ootko sekasin koira? Köllikkä kävi vielä röllittelemään. Ai! Ui. Mulla on tullut laturi. Tää oikein. Ei perse. Oikeesti. Että, we are fucked. Nyt ei voi mitään. Ei voi ja mitään. Huomenna pitää lähteä Rovaniemelle. Heti aamusta lähdetään niin. Joten me voitais hetan kanssa tältä illalta sinua. Hyvä.